tervehdys kaikille. Rauhaa. Todellakin nyt on hyvin rauhallinen olo, mutta eipä ollut toissa yönä minulla. Siitä haluan teille kertoa. Niin totisesti kun tässä seison ja puhun, niin tämä asia tapahtui ihan valveilla ollessa, eikä ollut mitään hallusinaatioita taikka unen näkemistä tai näkyjen näkemistä. Ja tässä just tässä äskeisessä laulussa, kun lauletaan tuossa englanniksi the rule of everything, niin Jeesus on todellakin sitä. Hän kyllä hallitsee ihan kaikkea. Hän kun näyttää mahtinsa, niin siinä on semmoinen juttu, että siinä saa mennä kaikki. Ja lähtee kyllä niin litoamaan kaikki pahuskin, että kun vaan lausuu nimen Jeesus, niin sillä on ihmeellinen voima. Ja mie sain sen kokea todeksi toissa yönä, sen asian. Ja minä olen tässä kirjoittanut tämän ihan muistiinkin paperille tämän kertomuksen ihan avoimeksi kirjeeksi. Ajattelin, että tämä pitää ihan puhtaaksi kirjoittaa ja jokainen saa lukea tätä niin kauan ainakin kuin minä elän ja senkin jälkeen todistuksena siitä, että on olemassa hyvä, se Jeesus Kristus, ja on olemassa sitten se paha. Se on yhtä todellinen se paha kuin on Jeesuskin. Ja sitten se aina tahtoo olla, että sitä ei niin kuin tuolla maallisessa maailmassa tahota muistaa sitä asiaa, eikä ehkä todeksi tajuta, että se paha on oikeasti olemassa. Mm. Että se ei ole niin kuin mitään semmoista niin kuin urbaania legendaa, eikä uskovaisten höpinää, niin kuin sanottaisiin. Näin, vaan se on ihan oikeasti totta. Ja minulla oli niin kuin ensi koskenut tähän pahaan oikeasti toissa yönä vasta. Vaikka onhan se sieluvihollinen riivannut kaikella tavalla niin kuin vuosien aikana, heitellyt kaveria ja johdatellut harhaan. Mutta se kokemus, mikä minulla oli, niin se oli jotakin sellaista niin konkreettista, että se oli ihan jotain muuta toista kuin se, että jos on joskus minulle sieluvihollinen sanonut, että menehän nyt viinakauppaan ja ostaa se koskenkorvapullo ja juos. Se on ihan pientä ja lievää sen rinnalla, mitä minä sain kokea, koska minä pidän sitä kokemusta saatuna Herralta. Ja oikeastaan tapahtuman kulku on lähtenyt siitä liikkeelle, että minä olen tässä viime aikoina ollut ehkä lähempänä Herraa ja pyrkinyt lähemmäksi Herraa kuin koskaan aikaisemmin elämässäni. Ja sieluvihollinen on tietysti tämän huomannut, se ei ole jäänyt huomiota sielläkään pahemmalla puolella. Ja siitä se oikeastaan tämä on lähtöisin tämä asia. Ja mulla maanantai-iltana oli tapahtunut semmoinen asia. Mie olin ollut täällä rukoilemassa meidän yhteisessä rukoushetkessä ja oli todella hieno olo siellä ollessa. Pyhä Henki kosketti. Ja meillä oli vahvasti läsnä Pyhä Henki siellä, me sanoisin näin siinä meidän tapaamisessa. Saattiin keskustella tärkeistä asioista, meille tärkeistä asioista. Ja rukoilla, minunkin puolesta rukoiltiin, kiitos siitä teille, siskot ja veljet. Ja sitten läksin sen jälkeen kotiin ja valmistautumaan tietysti ilta-askareisiin. Ja mie siinä sitten soittelin yhdelle uskon sisarelle. Ihan vaan ajattelin kuulumisia kysellä ja hänellä oli vähän sitten siellä päässä tuntui olevan pikkusen stressaantunut olo ja hän vähän antoi sitten ymmärtää, että nyt ei ole hyvä hetki jutella, että voitaisiko vähän vaikka toisena aikana soitella paremmalla aikaa sitten. No mä ajattelin, että antaa olla, no ei siinä mitään. Sitten mä lueskelin siinä 10 aikoihin iltasilla sananlaskuja satunnaista kohdasta, en nyt kohtaa muista, mutta lueskelin sananlaskuja siinä ja tutustuin niin kuin sanaan, niin sanotusti iltalukemisina, ja sitten nukahin siihen. No, kello oli ehkä noin vähän yli puolen yön, kun minä heräsin jostakin syystä vaan ja tarkistin puhelimeni. Sinne olikin tullut sitten viesti, jossa tämä sisar pahoitteli sitä käytöstä sitten puhelimessa ja minä sitten hänelle kirjoitin luonnoskansioon sitten, ajattelin, että minä en nyt laita sitä vielä, lähetä sitä viestiä, vaan minä kirjoitin siihen semmoisen viesti, että mulla kyllä oli semmoinen vahva tunne, että ei pitäisi sulle tänään nyt soittaa, mutta uhmasin sitä Herran johdatusta ja
ja soitin kuitenkin ja sain niin sanotusti sitten näpeilleni sieltä. Mutta ei siinä mitään, se sain purettua sen siihen luonnoksiin tekstiviestiosioon niin tämän asian ja ajattelin, että aamulla sen lähetän. Ja sitten minä nukahin siinä. Ja noin puoli tuntia minä olin kerinyt niin kuin vaipua semmoiseen horroksen omaiseen tilaan, eli nukahtaa, niin kuin kaikki meistä joka ilta tekee. Ja rupesi kuulumaan, minä havahduin semmoiseen ääneen, kun rupesi kuulumaan ti-ti. Minä kosketin soittajia ja me kuvittelin sen heti sen äänen, että tämä kuulosti ihan kuin syntetisaattorista jostain korkeasta näppäimistä, jolla on kauhealla soundilla niin kuin pistetään menemään ti-ti. Ja sitten minä sitten kelasin siinä sekunnin murtoissa, että ei mulla kyllä mikään vehe ole päällä, niin kuin mulla ei ole soittimia mitään päällä, eikä se mistään minun sähkölaitteesta, mitä mun kodissa on, sillä hetkellä pystynyt kuulumaan. Ja sen kun minä tajusin, niin minut valtasi hirmuinen, niin kuin semmoinen raivokas tärinä ja vapina, semmoinen sanon kuvaamaton, minä vapisin sängyssä selälläni ja minun selkä meni kaarelle ja minä retkahin niin kuin tälleen taaksepäin ja minun suusta alkoi tulla semmoista oikein karmasevaa huutoa. Minä huusin niin kovasti kuin minä ikinä olen voinut huutaakaan. Ja se ääni, millä minä huusin, niin se oli sellainen kauhea ääni. Se oli semmoinen soundi, niin kuin jos olette katsonut jotain kauhuelokuvia joskus, ja siinä on niin kuin kuvattu, niin kuin tämä Hollywood on kuvannut sitä, miltä paholaisen ääni kuulostaa. Semmoista hirveän kauhean mörinä ääni oli se. Ja se lähti minusta itsestäni, ja samalla minä tunsin voimakkaasti, kuinka minua vejettiin minusta irti. Siis minun tätä henkeä ja sielua vedettiin minusta irti joka kohdasta minun kehoa, mutta vahvimmin rinnasta, vatsasta ja päästä. Ja minä en voinut muuta kuin olla siinä ja huuttaa. Ja tuntui, että jokainen minun solu värisi semmoisesta tärinässä. Ihan niin kuin siitä on vaikea kuvata sitä, ja siihen ei ehkä löydy edes suomenkielistä sanaa siihen asiaan. Ja tämä totta kai tämä kokemus, niin se toi heti sen pelon tunteen, mitä nyt tapahtuu, tietysti. Ja minä en muuta ei tullut siinä mieleen kuin huuttaa Jeesus. Minä huusin sillä paholaisen äänellä, minä huusin Jeesus, Jeesus, auta. Minä sain sen vaivoin muodostettua ne sanat. Ja sen kun sain muutaman kertaa huudettua, niin minä retkähin veltona sänkyyn, sen pedille takaisin ja tilanne oli ohi. Ja se myötä mulle valtas ihan sanonkuvaamaton pelko. Mitä tapahtui? Ajatelkaa, minä olin yksin siinä tosissaan kotona. Mun koti on vähän syrjässä, lähin naapuri on reilu sadan metrin päässä keskellä yötä. Se vielä tietysti toi oman lisänsä, mutta se, että se pelko, mikä minut valtasi, niin minä en ole koskaan 37 vuoden ikäiseksi elässä, niin kokenut mitään niin vastaavaa pelkoa. Ja minä olen pudonnut rakennustelin, että mulle on tullut ruuvipuristin konepajalla ohtaan latskahtanut täysillä. Mulla on puhunut vasara päähän, että on niin kuin säikähtänyt ja pelännyt, että miten hän tässä lopulta äijän käypi. Mutta se pelko, mikä minut sillä hetkellä valtas, niin se oli jotain niin lohdutonta, niin toivotonta. Siitä puuttu ihan kaikki semmoinen edes hiuskarvan vertainen lohtu siitä, että tästä vielä selvittää, mikä minut se pelko valtas. Mutta samalla myös minä tunsin sitä, että Jeesus auttoi minua, kun minä huusin häntä avuksi siinä tilanteessa. Ja tätä kokemustahan kesti se kauhu pläjäys, mikä siinä oli, niin ehkä joku 5-10 sekuntia vaan. Ei ehkä 10 sekuntia, mutta se tuntui pitkältä se aika. Ja sitten minä siitä sain noustua vaivoon sitten niin kuin istualleen. Ja minulla rupesi heti tulemaan sana, Isä meidän rukous. Heti tuli mieleen, Isä meidän joka olet taivaassa. Minulla oli pakko rukoilla Isä meidän rukous siihen. Ja minä hädissäni siinä sitten
rukoiltuaan sen muisti, että multahan jäi yksi virke siitä välistä. Niin sitten kun me oli vastikään, me oli saanut tuolta tämmöisen rukouskirja, missä on tämmöisiä valmiita rukouksia, niin me otin tämän auki ja rukoili uudestaan tästä käsittäisistä tästä kirjasta isä meidän rukouksen. Ja sitten me, että no tämä ei varmaan auta. Minun pelotti niin paljon, ajattelin aikuista miestä, nuorta miestä, niin kun pelotti niin paljon, että ei se varmaan vielä riitä ja minä hädissäni niin tätä kelasin. Ja sitten mulla sattui täältä tuota yksi kohta sitten, mihin mun silmä niin kuin sattui tuota pysähtymään tuossa kirjasta ja se oli psalmista 22 ja jakeet 17-23 ja minä luen ne teille tässä. Sillä koirat minut piirittävät, pahain parvi saartaa minut, minun käteni ja jalkani niin kuin jalopeurat. Minä voin lukea kaikki luuni, he katselevat minua ilkkuen. He jakavat keskenänsä minun vaatteeni ja heittävät minun puvustani arpaa. Mutta sinä, Herra, älä ole kaukana, sinä minun väkevyyteni, riennä avukseni. Vapahda minun sieluni miekasta, minun ainokaiseni koirain kynsistä. Pelasta minut jalopeuran kidasta, villihärkään sarvista. Vastaa minulle. Minä julistan sinun nimeäsi veljilleni, ylistän sinua seurakunnan keskellä. Tämä kohta tuli mulle ja sitten tämän myötä tuli myös tämä psalmi 23. Lohdutukseksi, Herra on minun paimeni. Ja minä luin näitä kuule siinä sängyllä istuen näitä kohtia ääneen ja sitten välillä isä meidän rukousta ja välillä ihan omaa tahtoista rukousta, mitä mieleen tuli rukoilla. Minun siis nimittäin pelotti vieläkin. Se oli semmoinen pelkotila, joka jäi päälle siitä semmoinen tuota, että sitä on vaikea sanoa kuvata sitä pelkotilaa, mikä jäi päälle, mutta sitten minä sain noustua siitä jalkeelle ja minä otin raamatun, se on se iso raamattu, jonka joskus teille näyttänytkin täällä todistaisi. Minä nostin sen ja sitten minä vielä, mulla tuli heti, että nyt sinä paha häivy pois tästä minun kodista, niin sinulla ei ole sijaa täällä. Minä olen Jeesuksen oma, Jeesus Kristus on minun vapahtaja. Sulla on sijaa täällä. Ja sitten minä istahdin ja minä jatkoin rukoilemista. Ja tuota, minulla on vielä semmoinen kyti, semmoinen pelkotila, semmoinen lohduton tila siitä huolimatta. Vaikka Jeesus oli jo minut pelastanut siitä tilanteesta, niin kuin konkreettisesti. Ja tuota, minä jatkoin rukoilemista ja sitä jatkui 1,5 tuntia minulla suurin piirtein, ennen kuin minä sitten niin kuin sain rohkeutta ja voimaa ylältä sen verran, että minua kato, pelotti käydä nukkumaan takaisin uudestaan. Minä ajattelin, että jos se nyt se tulee takaisin ja nyt jos se tempaa, niin sitten se tempaa niin kovasti, että tässä jätkä lähtee kyllä pitkin seiniä vähittää. Tai jopa vähän kauemmaksi, missä ei ole niin kiva olla sitten. Että oli semmoinen hirmu kova pelko siinä. Mutta lopulla minä sain itseni sitten niin kuin siihen vuoteelle takaisin lepäämään ja minä luvin siinä vielä sitten tämän psalmin 23 uudestaan. Ja kun minä olin sen tehnyt ja minä laskin vielä, minulle tuli mieleen, että minä lasken vielä käteni tälle raamatulle ja sitten minä nukahin siihen. Ja nukuin kuin pieni lapsi aamuun asti. Ja kello herätti ja minulla oli niin hyvä olla ja rauhallinen olla. Ja minä läksin suurin piirtein pomppien taksiautolle ja starttasin sen ja läksin töihin. Ja tuota, tämä kokemus niin tuota, tosiaan oli mulla ikinä tämmöistä tapahtunut aikaisemmin. Mutta tämä todisteeksi siitä, että se paha on todellinen ja se iskee, jos se katsoo aikansa otolliseksi. Ja se, että tuota, mulla sillä hetkellä ja sen jälkeen varsinkin virisi semmoinen ajatus siitä, että jos minä en olisi Jeesusta huutanut sinä hetkenä avuksi, niin koska se oli niin totaalista se paha, mikä minua kuritti, joka ainutta solua minussa, että se olisi vienyt minut mukana oikeasti. Minä sitten seuraavana aamuna soitin uskon veljelle asiasta, niin minä sanoin, että jos minä en olisi saanut Jeesusta huudettua avuksi sinä hetkenä, niin hautajaiset olisitte saanut pitää, koska se oli sellaista se kuritus. Ja se oli niin lohdutonta, että tuota, minä kirjoitinkin tähän siitä vähän tuota, eli me kirjoitin, että olin hetken aikaa
paikalleni hiljaa. En tuntenut kuin suunnatonta pelkoa, joka oli ollut noina kauhun hetkinä ainut mitattavissa oleva tunne toivottomuuden lisäksi. Sitten seuraava kohta, että minä tosiaan aamulla kirjoitin tämän tapauksen tapahtuneen ylös. Näillä sanoilla, että aamulla kirjoitin sitten ylös tämän. Tajusin jo yöllä ja vahvemmin aamulla, että niinä kauhun hetkinä, jos en olisi huutanut hädässäni Jeesusta, minut olisi temmannut ja vienyt mukanaan jokin suunnaton paha, enkä todella nyt tässä kirjoittaisi tätä muistiin. Tavallaan se pahuus pyrkiytyi ikään kuin pois minun sisältä, mutta halusi vääjäämättä täysillä supervoimillaan viedä minun sieluni mukanaan. Se paha halusi surmata minut. Siinä hetkenä ja minun tuntemuksissani fyysisesti ei ollut mitään pienintäkään hyvän olon säijettä. Tuntui fyysisesti, että kaikki toivo oli menetetty. Mitään hyvää ei olisi enää edessäni. Ja se suunnaton pelkotila, se oli jokaisessa solussani. Niitä jokaista soluani revittiin hajalle ne sekunnit. Ja täytyy tosiaan muistaa se, että 37-vuotiaaksi on kerinnyt monenlaista kokea. Sitten tätä käsittelin siinä päivä ja mulla oli koko päivän vielä se semmoinen tietynlainen kupru täällä rintakehän päällä, vaikka Jeesus oli vapauttanut ja sain turvata häneen. Mutta niin kun se tuntui siis fyysisesti minun lihaksissa se repiminen vielä iltasilla. Ja minä sitten jatkoin sitten iltasilla kirjoittamista. Minä ajattelin, että minä kirjoitan vielä sitten, kun minähän alan analysoin sitten päivän aikana töissä niin tätä asiaa, mitä oli oikein tapahtunut ja minkälaista se paha oli, mitä minä koin siinä niinä sekunteina. Ja nyt luen ihan tästä paperista tämän loppulausen. On ilta 10 kello. Puran vielä nyt jo melkein vuorokausi sitten kokemaani. Koko päivän on ollut outo fyysinen tunne kehossa ja etenkin rinnassa. Tavallaan jonkinlaisen käytön jäljet tuntuvat vieläkin. Ikään kuin jokin lihas olisi, jokainen lihas olisi käyty läpi ja nyt keho toipuu pikkuhiljaa. Se paha, joka minua reutosi, ei ollut millään tavalla armollinen, sympaattinen, empaattinen, rakkaudellinen, edes vähimmässäkään määrin myötätuntoa osoittava. Se paha, jonka tunsin ja koin, oli aivan totaalisen, absoluuttisen paha. Jos Jeesus ei olisi tullut turvakseni, olisin kadottanut itseni sieluni jonnekin sellaiseen olomuotoon ja tilaan, jossa nuo kokemani tuntemukset olisivat jatkuneet ikuisesti. Päällimmäisenä se täysin lohduton pelko, jota sen pelon tunne olisi ruokkinut vain entisestään lisää. Eli ne tuntemukset olisivat kasvaneet ja voimistuneet vain loputtomasti ikuisesti. Tiedostin, että sieluni ei olisi saanut edes sekunniksikaan lepoa ja armoa niiltä tuntemuksilta koskaan enää. Olin vain sekunteja tuossa koettelemuksen kourissa, mutta tapahtumut tuntuu vieläkin vahvana fyysisesti kehossani ja mietityttää ja kauhistuttaa ajatuksiani kohta jo vuorokausi tapahtuneen jälkeen. Entä sitten vaikka edes minuutti olisi jatkunut sitä? Mielestäni totaalisen mahdotonta kestää niin kauan, edes minuutti, kun ajattelen sitä hädän tilaa, jota koin, kun tajusin, ettei tässä ole ollenkaan toivoa, vähäisintäkään mahdollisuutta, 0,01 promille vertaa armeliaisuutta. Se panee minut haluamaan sydänjuuriani myöten, ei enää ikinä tätä, kiitos ja piste. Kuinka voi ollakaan niin paha edes olemassa? Kuinka jokin voi vihata ihmissielua niin paljon, loputtoman paljon? Maailmassa on ollut diktaattoreita, jotka ovat vihassaan tapattaneet miljoonia syyttömiä ihmisiä, mutta se pahan vihaaminen on vielä jotain aivan toisella tasolla olevaa vihaa. En halua kenenkään tuntemani tai tuntemattoman ihmisen joutuvan kokemaan sitä vihaa edes hetkeksi, saatikka ikuisuudeksi.
Ihminen ei vihaa mitään tässä maailmassa edes hitusen sen vertaa, mitä sielun vihollinen vihaa ihmistä. Ja sitten tässä Paavalin kirje, 5. luku, niin tämä tarina jatkuu. Minä haluan tälle semmoisen onnellisen päätöksen. Tietysti niin kuin onnellinen on päätös tällä tarinalla ollutkin jo. Mutta haluan puhua sitä Jeesuksen rakkaudesta. Amen. Minä puhuin nyt siitä pahasta, mitä se paha voi olla pahimmillaan. Kun ajattelee sitä, että jos sitä kestäisi ikuisuuden tosiaan, miten minua riipoteltiin vain muutama sekunti, niin se nostaa ihokarvat kyllä pystyyn se. Tämä todisteeksi siitä. Mutta Jeesuksen rakkaudesta ja Jumalan rakkaudesta. 5. luku ja Paavalin kirje roomalaisille. Koska me siis olemme uskosta vanhuskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme, ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Eikä ainoastaan se, vaan meidän kerskauksenamme ovat myös ahdistukset, sillä me tiedämme, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, mutta kärsivällisyys koettelemuksen kestämistä ja koettelemuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiin Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Sillä meidän vielä ollessamme heikot kuoli Kristus oikeaan aikaan jumalattomien edestä. Tuskinpa kukaan käy kuolemaan jonkun vanhuskaan edestä, hyvän edestä, joku mahdollisesti uskaltaa kuolla. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Paljoa ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhuskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Sillä jos me silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitetut, emmekä ainoastaan sovitetut, vaan vieläpä on Jumala meidän kerskauksemme meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta me nyt olemme sovituksen saaneet. Ja vielä tästä Jumalan rakkaudesta, niin minä vielä kirjoitin siitä kokemuksesta niin kuin jatkona, että mutta se rakkaus, joka minut pelasti siitä tilanteesta, se armon ja rakkauden täytyy olla jotain sanoin kuvaamattoman ihanaa ja kaunista, kun se kerta voi voittaa sellaisen vihan, jota yritin edellä mainitusti kuvata teille, ja jota ei pysty niin totaalisen hyvin ja mittavasti ihmiskielellä edes kuvaamaan. Jeesus antaa rakkauden, jota ei voi edes kuvata ihmiskielin, jolle ei löydy määrämittaa. Se on vain ihaninta, mitä kaikkeudessa on. Kaikkein suurin on rakkaus, siitä kumpuaa se usko ja toivo. Nyt ymmärrän sitä iankaikkista rakkautta, jonka lähde on kaikkivaltias Jumalamme. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi kuolla ristillä ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen syntien tähden. Sinne, missä ei ole muuta kuin vihaa, loputonta tuskaa ja toivottomuutta. Kun uskon Isään, Poikaan ja Pyhän Henkeen, pääsen osalliseksi tuosta ikuisesta, loppumattomasta rakkaudesta. Kun annan elämäni Jeesukselle ja seuraan 100-prosenttisesti häntä ja toteutan hänen tahtonsa, hän antaa minulle ikuisen rauhan, Jumalan päättymättömän rakkauden, josta saan täysipainosti nauttia ikuisesti taivaassa. Kun Jeesus on paimeneni aina, ei minulta mitään puutu. Siksi tahdon kaikesta sydämestäni, mieleltäni, voimiltani, kehostani rakastaa häntä. Tapahtukoon hänen tahtonsa myös maan päällä niin kuin taivaassa. Kiitos ja ylistys ja ikuinen kunnia Herralle Jeesukselle, Kristukselle, vapahtajallemme. Aamen. Se oli aika voimallista kokemusta tuo Hauliksen kokemus ollut siellä. Terveisiä tuon tuolta Afrikan puolelta Tunisiassa oli, ja siellä onneksi ei ollut mitään näin voimallista kokemusta. Siitä saa kiittää Herraa, sai olla niin kuin Herran kukkarossa, ei ollut vatsatauteja eikä
ryöstelijöitä eikä mitään muutakaan ikävää. Niin kuin sitä osaa tällä jällä jonkun verran, kun on reissua tehnyt ja elämää ja maailmaa nähnyt, niin osaa pelätä niin, ettei tee mieli lähteekään, että mitä kaikkea siellä saattaa tapahtua. Mutta sitten on hyvä olo, kun sinne on piässyt. Tuossa rupesin Saalen viestiä tekemään tätä meidän kuukausittaista seurakuntatiedotuslehtistä ja siihen ehdin sitten etusivulle laittaa sieltä Tunisiasta katakompeista löytyneen kuvan, jossa on mies lammas harteillaan. Ja on sitten nimeltään Hyvä Paimen ja kävin katakompeissa, jossa on kristittyjä siinä haudattuna. Ja sitten koko sen paikan nimi oli Bon Pastor, eli Hyvä Paimen. Hyvä Paimen katakombit. Eli siinä on semmoinen luolasto, jossa on vaikka kuinka valtavasti, mutta pieni alue, jonne sitten pääsi sitä katsomaan. Että en tiedä, oliko se yhteensattuma nyt sitten. Ja laitoin siihen, niin kuin siinä tapana on olla joku raamatun lausekin, niin sitten tuon Psalmin 23 muutaman alkujakeen meitä muistuttamaan, että kuka meidän, tai että meillä on tämmöinen hyvä paimen. Mutta siellä matkalla ollessa luin tietysti päivällä ja, tai aamulla ja iltaisin raamattua ja kolossalaiskirje siinä oli muun muassa menossa. Ja se jotenkin rupesi puhuttelemaan, kun siellä sanotaan toisessa luvussa kolossalaiskirje, että Paavali kirjoittaa, sillä minä tahdon, että tiedätte, kuinka suuri kilvoittelu minulla on teidän tähtenne ja laodikealaisten ja kaikkien tähden, jotka eivät ole minun ruumiillisia kasvojani nähneet. Ja me muistetaan, mikä seurakunta on tämä Laodikean seurakunta. Jaha, nyt sanopa terveisiä taas. Vahatkaan järjestäjä, joka sinne meikäläiset ja muut turistit Tunisiaan vei, niin tekee erikoisesti Turkin matkoja. Ja De Tour on nimikin, en tiedä tuleeko sitten siitä Turkista, kun kolme kirjainta on. Ilmeisesti tulee joku Turkin kiertomatka sen nimen takana kai sitten on, mutta Laodikean seurakunta on nykyisen Turkin alueella ja Jeesuksella oli viesti tulle seurakunnalle. Ja se oli hyvin nuhteleva ja kehottava. Ja nyt tiedetään, mikä tilanne Turkissa on, niin kuin siellä Tunisiassakin. Eli nämä molemmat on muslimimaita. Siellä joskus on ollut kukoistavia seurakuntia, mutta ei ole enää. Ja tässä Paavali jo kirjoitti, että minä tahdon, että tiedätte, mitä suuri kilvoittelu. Minulla on ollut teidän tähtenne ja laodikealaisten tähden ja kaikkien tähden, jotka eivät ole minun ruumiillisia kasvojani nähneet. Eli hänellä oli suuri kilvoittelu, eli tuska ja hätä niistäkin, jotka ei ollut edes nähneet häntä tai hän ei ollut nähnyt heitä. Vaikka hän oli monessa seurakunnassa siellä käynyt, Efesossa ja muualla, niin kuin ilmeisesti Kolossassakin. Ja ymmärtää, että hänellä niistä on hätä, kun on niin kuin tuttuja. Mutta hänellä oli näistäkin, joita ei hän ollut edes tavannut, niin hätä. Ja nyt sitten näin jälkikäteen, jälkiviisaana voi sanoa, että oli aihettakin. Eli sieltä on se usko hävinnyt ja tullut toinen usko tilalle. Ja kun ajattelee tätä meidän tilannetta, niin meillähän on tilanne täällä Suomessa ja länsimaissa, jossa kristinusko vahvasti on ollut vaikuttamassa elämään ja kaikkeen yhteiskunnalliseenkin toimintaan, niin sehän on kovasti menossa alamäkeä hyvin rajulla tavalla. Tilastojakin voisi siteerata, jos haluaisi, mutta mä en ole semmoinen tilastonikkari. Mutta se on kaikkien meidän tiedossa varmaan ja ymmärryksessä, että näin on. Ja nyt tässä kolossalaiskirjeessä ehditään ehkä tätä vähän tätä toista lukua tässä katsoa, niin Paavali tätä taustaa vasten, kun ymmärtää, niin antaa kehotuksia. Ja nämä voidaan ottaa
tässä historiallisessa tilanteessa, joka meillä nyt on, niin myös tätä taustaa vasten huomioon, että me tarvitaan ymmärrystä siitä, että kaikki ei rullaa omalla painollaan, vaan automaattisesti oikeaan suuntaan, vaan meidän täytyy todella kilvoitella, niin kuin Paavali sanoi, että hänellä on suuri kilvoittelu. Eli se on sitä hengellistä kamppailua. Niin kuin Auliksella oli suuri kilvoittelu siinä silloin yöllä hädän hetkenä. Rukoili 1,5 tuntia, kun sanoit. Meni siinä rukoillessa. Ei käynyt olla levätä vaan laakereillaan, vaan se voimallinen kokemus sen aiheutti sen ymmärryksen siitä, että nyt täytyy rukoilla. Kun me saadaan silmämme auki näkemään se tilanne, jossa me ollaan, niin me ymmärrämme, että meidän täytyy ja me saadaan rukoilla ja taistella asioiden puolesta. Oman paikkakuntamme, tämän maan puolesta ja koko maailmankin puolesta niin pitkälle kuin Jumala sitten meille haluaa antaa vaikutuksia. Tahdon, että tiedätte, kuinka suuri kilvoittelu minulla on teidän tähtenne ja laodikeelaisten ja kaikkien tähden, jotka eivät minun ruumillisia kasvojeni ole nähneet. Että, eli mitä sitten? Mihin se hänen kilvoituksensa, taistelunsa ja tuskansa on sitten tähden? Että heidän sydämensä. Eli nyt voidaan ottaa, että meidän sydämen yhteen liitettynä rakkaudessa. Se on jo aikamoinen asia. Onko meidän sydämemme yhteen liitetty rakkaudessa? Olisiko meillä jotain, niin kuin, olisiko Paavalilla aihetta suureen kilvoitteluun meidän tähtenne, jos hän eläisi ja olisi tietoinen meidänkin olemassaolostamme? Että heidän sydämensä yhteen liitettyinä rakkaudessa saisivat kehotusta omistamaan täyden ymmärtämyksen koko rikkauden ja pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen. Eli tässä Paavali antaa sen, mikä on meille elämämme mahdollinen sisältö. Heidän sydämensä yhteenliitettynä rakkaudessa saisivat kehoitusta. Eli tarvitaan kehoitusta. Mihin? No omistamaan. On jotain, jota me voidaan omistaa. Eikö se nykyään aika paljon yhteiskuntien pyöri sen puitteissa, että täytyisi omistaa jotain? Tai ihmisten mielet. Siinä mielessä tarvitsisi saada omistukseen jotain, omakotitaloja, autoja, venejä, kesämökki ja auton perään traileri ja mitä kaikkea meillä onkaan mielessä, pitäisi omistaa. Ja sitten kun me omistetaan, niin sitten se valtaa meidän mielet, että nyt kun tässä on niin kova huoli tästä, mitä me omistetaan. Jollekin saattaa olla tuttua, kun hymyä löytyy. Mutta tässä nyt Paavali antaa toisenlaista omistamisen sisältöä, joka meiltä uskovinakin jää huomiotta. Me samalla tavalla kuin tämä maailma, niin ollaan kiinni tämän maailman omistuksissa, maailmallisissa omistuksissa. Eikä huomata, että meillä olisi jotain paljon suurempaa ja isompaa tarjolla. Ja tarvitaan tätä kehotusta omistamaan täyden ymmärtämyksen koko rikkauden. Eli nyt tässä puhutaan rikkaudesta. Ymmärtämyksen rikkaudesta. Paljonko me pannaan tämmöiselle painoa? Täyden ymmärtämyksen koko rikkauden ja pääsisivät tuntemaan. Eli tämä on se juttu. Pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen. Eli Kristuksen tuntemisesta. Tässä on Paavali kirjoittamassa. Jossa kaikki viisauden ja tiedon aarteet ovat kätkettyinä. Eli kaikki yliopistot on hänessä. Jos ajatellaan, että nyt on, siellä on viisautta ja tietoa.
On isoja kirjastoja, Joensuussakin jonkinlainen, jossa joskus aina tapaan käydä, mutta sitten on nähnyt tuolla maailmalla, esimerkiksi Löövenissä tapasin käydä lukemassa lehden katolisen yliopiston, joka on aika iso laitos siellä, niin kirjastossa, kunnes sitten viimeisellä kerralla ei enää päässyt. Oli pantu turvasysteemit semmoiset, että ei tämmöinen, joka ei kuulu tuota kalustoon, niin pääse sinne noin vaan. Sielläkin hommat menee siihen suuntaan, että on turvattomuutta enemmän. Mutta Kristuksessa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätkettyinä. Eli ne on siellä kätkettyinä. Me saadaan olla löytöretkeilijöitä, uskovina. Aina vaan löytää uusia asioita Kristuksesta. Koska hänessä on kaikki viisauden ja tiedon aarteet. Joo, kiitos Jeesus. Koska kaikki, niin kuin maanantaina Alpo siteerasi, että hänen kauttaan on kaikki tehty. Ilman häntä ei ole tehty mitään, mikä on luotu. Eli tuli mieleen, kun tätä ajattelin, että Esko Valtaojakin, joka paljon ateistina sitten pilkkaa näitä uskoa Jumalaan tai sitä, että uskotaan, että Jumala on luonut maailman ja pitää sitten sitä toista asiaa esillä, eli kaikki on vaan kehittynyt ja niin päin pois. Niin kun hän avaruustieteilijänä tutkii näitä juttuja, hän tutkii Kristusta, koska hänen kauttaan kaikki on luotu ja hänessä ja hän ei, mutta ei taida kaverit tajuta. Eli tarvitaan, että avautuu nämä salaisuudet. Ja meille ne voi, koska meillä on Pyhä Henki kotiopettajana. Tämän minä sanon, ettei kukaan teitä pettäisi suostuttelevilla puheilla. Ja tässä on nyt varoituksia siitä, että voidaan mennä harhaan. Paavali antaa. Että on niitä, jotka eivät pitäydy Kristukseen, vaan tuovat ohi, yli tai ali tai jotain muuta kautta sitten haluavat viedä, uskovat mennessä. Ja tässä on nyt ensimmäinen varoitus. Tämän minä sanon, ettei kukaan teitä pettäisi suostuttelevilla puheilla. Sillä jos ruumiillisesti olenkin poissa, olen kuitenkin teidän kanssanne hengessä ja iloitsen nähdessäni järjestyksen, joka teidän keskuudessanne vallitsee ja teidän lujan uskonne Kristukseen. Niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Eli tässä oli hyviä asioita. Hän antoi hyvän tunnustuksen heistä. Että siellä on hyvä järjestys. Vallitsee heidän keskuudessaan. Ja heillä on luja usko Kristukseen. Ja kehotus oli, että vaeltakaa hänessä, niin kuin olette hänet omaksenne ottaneet, juurtuneina häneen ja hänessä rakentuen ja uskossa vahvistuen. Eli ei riitä, että nyt on luja usko, vaan se usko saa vahvistua. Mitenkäs sinun tai minun usko on voinut viime aikoina? Onko se ollut heikkenemään päin vai vahvistumaan päin? Voidaan kysyä itseltämme. Juurtuneena hänen ja hänessä rakentuen, eli Jeesuksessa, ja uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu. Ja olkoon teidän kiitoksenne ylitse vuotavainen. Ei vain jonkun verran pientä pihinää sinne kiitoksen suuntaan, vaan ylitse vuotavaisen. Amen, amen, amen. Ja sitten tulee toinen varoitus. Katsokaa, ettei kukaan saa teitä saalikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella, pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin, eikä Kristukseen. Eli se on tämmöinen vaara ollut silloin ja tämmöinen vaara on nyt. Ja täytyy katsoa. Katsokaa, ettei kukaan saa teitä saalikseen järkeisopilla tai tyhjällä petoksella pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin, eikä Kristukseen. Eli on hyvä kysellä, että vaikka kuinka vakuuttavasti ja järkevästi olevinaan joku puhuista esittäisi asioita, että pitäytyykö tuo nyt Kristukseen? Onko siinä Kristus keskiössä?
Ja tämähän on tämän ajan kristittyjenkin meidän tauti, että meillä on kaikkea hyvää ja hienoa ja mukavaa ja olevinaan viisasta, mutta ei ole Kristusta missään mailla eikä halmeilla. Tässä meidän toiminnassa. Ja yritetään vääntää niin kuin sinne fiksuun suuntaan, mutta se on vain tätä ihmisten mielipidettä, ihmisten järkeilyä, mutta ei Kristukseen pitäytyvää. Ja sitten Paavali muistuttaa uudelleen, sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Eli kun Jeesus oli lihassa täällä maan päällä ja niin kuin hän on uudessa ruumiissa siellä ja voi näyttäytyä missä vaan haluaa ja niin kuin on tehnytkin, niin hänessä on koko jumaluuden täyteys ruumiillisesti. Se on jännä ajatella, että ihmiset katseli jumaluuden koko täyteyttä edessään. Siellä Jeesus puhuu tai Jeesus vahelteli, eivätkä tajunneet. Ja vielä ristiin naulitsivat hänet sen takia, että kun hän sanoi, kuka hän on, antoi ymmärtää, että tämä hän on. Ja seurakunta on Kristuksen ruumis sitten. Niin. Ja te olette täytetyt hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Seurakunnan pää, mutta sitten myös kaiken hallituksen ja vallan pää. Ja hänessä te myös olette ympärileikatut, ette käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin pois riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella. Eli Paavali viittaa siihen käytäntöön, joka juutalaisilla oli silloin ja on edelleen, ja muslimeillakin. Sattumalta tuo sama ympärileikkaus käytäntö, mutta hän sanoo, että meillä on se hengellinen oikea toteutuminen tapahtuu silloin, kun me ristiinnaulitaan lihamme. Ei eletä enää lihan mukaan, vaan lähdetään vaeltamaan hengissä seuraten Kristusta. Olen haudattuina hänen kanssaan kasteessa, eli upotuksessa, jossa te myös hänen kanssaan olette herätetyt uskon kautta, jonka vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Eli tässä tulee tämä kasteen, eli oikeammin sanottuna upotuksen symboliikka esille. Eli meidät haudataan, kuten Kristus haudattiin, ja me noustaan ylös sieltä, niin kuin Jumalan voima nosti Kristuksen haudasta. Ja teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympärileikkaamattomuuteen, teidät hän teki eläviksi yhdessä hänen kanssaan, antaen meille anteeksi kaikki rikokset. Ja tässä nyt on tätä Jumalan salaisuutta, eli Kristusta. Eli meidät, jotka olimme kuolleet, hengellisesti kuolleet, synnin tähden, olimme kuolleet rikoksiimme, lihan ympärileikkaamattomuuteen. Meidät hän on tehnyt eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa, antaen meille anteeksi kaikki rikokset. Tuossa ohjaudun, tai oli lähetetty sähköpostiin video Kattuupin kautta, joka on semmoinen kristillinen videopalvelu netissä, jossa ilmeisesti anglikaanikirkon edustajan kanssa puhui maailman suosituimman, 90-luvulla ainakin suosituimman rockbändin, eli U2:n laulaja Bono. Ja häneltä tämä tivas sitten, että mikä hän niin kuin uskoo Jeesuksen olevan. Ja sitten hän antoi ihan oikein hyvän todistuksen, vaikka sitten toisaalta, kun sitä pikkasen rupesin tutkimaan asiaa, niin huomasin, että kyllä siellä on kaikenlaista arveluttavaa myös hänen tekosissaan ja sanomisissaan ja näissä esiintymisissään. Mutta hän itse sitten toisaalta taas tunnusti sen, että hän on paljon tehnyt kaikenlaista pahaa, mutta toisessa haastattelussa, kun sitten luin, niin hän sanoi, että hän sanoi tämmöiselle julkijumalattomalle toimittajalle, en muista oliko se Rolling Stone-lehden edustaja tai haastattelija, toimittaja,
niin hän sanoi, että hän on iloinen siitä, että hän, tai hänet on pelastanut armo, ei karma. Ja toi esille siinä tälle täysin ateistiselle toimittajalle, että miten suuri asia on se, että voi olla armo, eikä olla karman lain alla. Kaikkien uskojen, uskontojen liittyy tavalla tai toisella tämä karman laki, eli sinä saat sen mukaan, mitä sun tekos ansaitsee. Sehän on juutalaisuudessa silmä silmästä, hammas hampaasta. Eli näin täytyy toimia, että jos sinä olet tehnyt väärin, niin sulle täytyy tehdä samalla tavalla ja pikkasen vähän panna lisääkin siihen. Ja se on näissä Intian uskonnoissa tämä karman laki, että tänne synnytään uudestaan ja uudestaan sen mukaan, miten tuota on eletty, ne teot seuraa, niin se on vääjäämätön, ei armoa ei tunneta. Mutta kristinuskossa Jeesuksen kautta, Jumalan salaisuuden kautta, me päästään kiinni tähän armoon, jota me ei tajuta, miten suuri asia se on useinkaan, eikä tulla ajatelleeksi. Ja tässä Paavalisen tuo esille, että tehdätkö, olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympärileikkaamattomuuteen, eli oltiin Jumalalle vieraita, teidät hän teki eläviksi, eli me ollaan kuolleista päästy elämään sisällä, tultu eläviksi. Hän pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan ja oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Eli sen, että meidän tekomme ansaitsivat jotain muuta kuin armoa. Laki on kaikki hyvää. Jumalan tahto tulee ilmi siinä laissa, jonka Mooses välitti juutalaisille ja sitä myötä myös meille. Mutta se kirjoitus sanoo, että jos joku rikkoo jotain kohtaa näitä vastaan, ei täydellisesti pysty pitämään tätä, niin hän on kadotettu. Ja se on se meidän vastustajamme, jonka Jeesus sitten mursi tämän lain. Pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksen, joka oli meitä vastaan, oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Eli Kristus on lain loppu siinä mielessä, että me emme lain kautta enää tarvi yrittää, vaan uskomalla Kristukseen pääsemme pelastukseen ja armoon, anteeksi antamukseen. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta, eli ei vaan tuota syntiongelmaa ratkaissut, vaikka se on tosi iso juttu meidän kannaltamme, mutta myös niin kuin tässä tullaan nyt siihen, mitä kuultiin tuossa aikaisemmin Auliksen kautta. Riisui aseet hallituksilta ja valloilta, asetti heidät julkisen ja häpeän alaisiksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Eli tässä oikeastaan puhutaan siitä, mitä Jumala teki Kristuksessa. Eli Jumala sai voiton riemun näistä hänen vastustajistaan. Ja Kristus on voittaja. Ja sen takia hänen nimensä, kun vedotaan, niin pahan on väisyttävä. Älköön siis kukaan teitä tuomitko syömisestä tai juomisesta, älköön myöskään minkään juhlan tai uudenkuun tai sapatin johdosta, jotka ovat vain tulevaisen varjo, mutta ruumis on Kristuksen. Älköön teiltä riistäkö voittopalkintoanne kukaan, joka on mieltynyt nöyryyteen ja enkelien palvelemiseen ja pöyhkeilee näystään ja on lihallisen mielensä turhaan paisuttava. Eli tässä tulee nyt taas niitä varoituksia, että älkää eksykö tämmöisen porukkaan. Älköön teiltä riistäkö voittopalkintoanne kukaan, on mieltynyt nöyryyteen, enkelien palvelemiseen, pöyhkeilee näystään. Tämähän vaikuttaa hyvin hengelliseltä, puhutaan enkeleistä ja näystä ja tämmöisistä asioista. Eli voidaan olla lakihenkisiä, eli pitää katsoa, että mitä syödään ja juodaan, mitä juhlia pidetään. Tämä kaikki on sitä uskontoa, joka juutalaisillekin oli tuttua. Ja edelleen, niin kuin siellä islamissakin on nämä pykälänsä, pitää ramadan kuukausi pitää ja ne tietyt ajat siellä huudetaan, että milloin on rukousaika ja nyt sitten tuota kaikki kunnon muslimit sitten tuota tulee moskeijaan tai rukoilee siellä jossain. Eli se on näitä lihan sääntöjä, lakihenkisyyttä.
Mutta sitten voi olla tämmöistä hengellisyyttä. Eli on näitä, keskitytään näihin hyvin hengellisiin asioihin, mutta mennään pieleen siinäkin. Ja tässä Paavali varoittaa. Älköön teiltä riistäkö voittopalkintuanne. Eli meillä on nyt se voittopalkinto tässä kruunuon vaarassa, jos tämmöiseen mennään mukaan. On mieltynyt nöyryytänne enkelien palvelussa, pöyhkeleen näystä on lihallisen mielisen turhaan paisuttamme. Eli siinä kumminkin saattaa olla se lihallinen mieli kaiken takana. Ja se on paisuttanut ja sitten ollaan, että tässä nyt ollaan vähän niin kuin semmoisen, näyn tässä näin ja enkelikin ilmestyi tuossa ja tämmöisiähän on kuullut tuolta maailmalta ja sitten kumminkin on käynyt ilmi, että sillä on ollut tätä lihallisuutta, jossa sitten on tuota jäänyt kiinni. Eikä pitäydy häneen, joka on pää ja josta koko ruumis nivelten jänteiden avulla koossa pysyen kasvaa Jumalan antamaa kasvua. Eli kysymys on sen, että pitäydytään Kristukseen. Jos te olette Kristuksen kanssa kuolleet pois maailman alkeisvoimista, miksi te ikään kuin eläisitte maailmassa, sallitte määrätä itselleen säädöksiä, älä tartu, älä maista, koske. Eli tämä on nyt sitä lakihenkisyyttä edelleen. Sehän on kaikki tarkoitettu katoamaan käyttämisen kautta ihmisten käskyjen ja oppien mukaan. Tällä kaikella tosin on viisauden maine itsevalitun Jumalan palveluksen nöyryyden vuoksi ja sen tähden, ettei se ruumista säästä, mutta se on ilman mitään arvoa ja se tapahtuu lihan tyydyttämiseksi. Eli kysymys on siitä, ollaanko me lihallisia vai ollaanko me oikeasti hengellisiä. Että Jumalan henki saa meitä ohjata ja viedä eteenpäin. Älä tartu, älä maista, älä koske. Eli älä tee sitä, älä tee tuota, älä tee tätä. Uskovinakin voidaan olla hyvin helposti semmoisessa tilanteessa, että elämä on vain niitä kieltoja ja käskyjä. Mutta toisaalta kyllä on hyvä, että vaikka ollaan vapaita, niin ei liikaa syödä noita kärpäsieniä tai tämmöisiä muita myrkkyjä. Että vaikka tässä sanotte tällä tartualla maistajalla koske, ei kuulu meille, niin ei se sitä tarkoita, että eletään niin kuin miten vaan. Tämäkin on sanonut, että siellä Jumala turhan päite on kieltänyt esimerkiksi tiettyjä ruokia syömästä. Me ei pelastuta sen kautta, että me noudatettaisiin lakia ja kaikkia niitä säädöksiä, mutta se voisi olla silti viisasta. Mutta kun on pelastusasiasta kysymys, niin Paavali sitä terottaa, ja se on hyvä, että se on meille selvää, että minkä kautta me pelastumme. Ja se on se, että olemme saaneet ottaa Kristuksen vastaan elämäämme ja elämme hänessä, seuraamme häntä. Ja se on jotain muuta kuin tämä alhainen, lihallinen tie, joka uskonnoksi nimitetään. Uskon kautta Kristukseen me saamme oppia näitä Jumalan taivaallisia asioita ja siellä on sitten kaikenlaista ihmeellistä. Niin kuin tässä seuraavassa luvussa hän sanoi, että olkoon mielen siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Ja siinä on paljon hyviä neuvoja, mutta nyt tuo aika on kulunut sen verran pitkällä, että kolmas luku kolossalaiskirjettä jääköön nyt sitten tällä kertaa kotiläksyksi, niin kuin tässä on. Joskus aikaisemmin kotiläksyjä annettu, niin ajattelin, että varmaan täytyy näin tehdä, mutta niin se kävi, että niin se pitää. Ajattelin, että hyviä kohtia olisi ollut käytännöllisiä neuvoja myös. Tämmöistä pientä kehityksen sanaa terveisinä sieltä ja nyt me rukkoillaan. Onko kiitos aiheesta?